Joo, mulla ei ole näistä minkäännäköistä aikaisempaa kokemusta. Ensipuraisu näillä metsäsuksilla. Kyllähän näilläkin pääsee ihan hyvin. Tähän mennessä kokemukset näistä Haaghusin Backcountry Classic suksista niin on ihan positiiviset. Näillähän pääsee vähintäänkin yhtä hyvin kuin niillä liukulumikengillä. Kyllähän näistä nyt joku motti tulisi polttopuita. Siinähän nyt on vierekkäin nuo. Kummatko niistä nyt paremmat sitten onkaan? En tiedä. Käypä katsoa pitkä video tuolta Heikki Meeks YouTube-kanavan puolelta. Niin siellä on hiihtovideo näillä. Sitten on hiihtovideo näillä. Molemmilla suksilla. Palataan siellä asiaan.